Moi! Täällä taas teidän ystävänne Roope. No niin, nyt olisi tarkoitus tehdä video tosta, kun yksi kaveri pystyi tekemään, että mä pelasin yhden pelin tuolla tarkkuuskiväärillä. Niin pelataan sitten yksi Team Deathmatch-peli sellaisella vehkeellä. Eli tällä olisi, ei vittu, siis tällä olisi tarkoitus pelata tämä peli. Intervention ja M9 ase. Vaihdetaanpa Special Flash Grenadeihin. Okei. Toivottavasti tässä nyt me vuottaa, että mä pääses pelaamaan sen yhden pelin. Mutta eihän tässä MV2 musassakaan mitään vikaa ole. Mä en ymmärrä, miksi se aina menee vuosit pääsee pelaa. Nykyään kai sit niin vähän pelaajia tai niin paska netti, että ei täällä löyty oikein pelaajia tähän samaan matchiin. Mä voin tästä videosta, niin tästä alussa jo sanoa, että mä olen ihan helvetin paska pelaamaan Interventionilla tai millään muullakaan aseella, joka on tarkkuuskivääri. Että musta touchit on sit varmaan jotain 5 ja 60 siitä luokkaa. Joo. Ja tänään just tullut ostettu uudet näppäimistöt ja hiiri, niin en mä oikein tiedä miten lähtee peli käyntiin. Toivotaan nyt, että tää tästä lähtis. No niin. Noin. Nyt Team Deathmatch Afgania siis. Toivotaan tää hirveesti kesken. Ei näköjään just alkaa, no hyvä juttu. Noniin. Nyt näette kuinka hyvä mä oon pelaamaan tällä Interventionilla tosta noin. Ei tullut tappoa. No niin. Vittu. Noin hyvä mä oon pelaamaan. Voi pit... Hei, mut tapettiin Barretilla. Kattokaa nyt kuinka kaunis. Etpäs nää. Noniin. Joten sitä nyt lähtis vähän paremmin tästä käyntiin. Että näin tää koko peli mennessä tulis 125 ja 60. Mitä? Mistä? Okei. Selvä. Joo. Kenen muuta tapoja, jos mä en tätä tappanut? Kenen mä mukaan sit tapoin, jos mä en tota tappanut? Selvä. No tulihan sit yksi tappo. Onko tuolta joku? Noin hyvä mä oon pelaamaan. Touchitko oikein 2 ja 4? Voisin näyttää pelistä tulee olemaan ehkä 3 ja 15. Onko vaikka niin? Mistä? Mie enää jaksaa. Mie en jaksaa. Vähän huijataan. Noin hyvä mä pelaa. Okei. Nyt menee, nyt menee. Miks mulla on vaan 2 palkkia nettiä? Mitäs helvettiä? Ei. Noob. Mitä vit... Joo. Tää meni pelaa mahtava hyvin. Voi perkele!
Roope, ryhdistäydy. Joo. Joo. Boom, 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 boom. Vittu. Ei vois niinku pashammin mennä. Eikä! Nopee pois. Mennään. Ei vois yhtään. Peli. Tulihan sieltä yksi tappo. Tosiaan se yksi tappo. Toinen tappo. Kolmas tappo. Neljäs tappo. UAV online. Kohta tulee varmaan joku takaa. No, siihen se mun striikki loppukin sitten. Mutta me kyllä hävitään, mulla yli 20 tapalla hävinnyt. Osan kuoli. No ei. Joo, noni. Tässä oli sitten tää peli. Nyt te kyllä näette kuinka hyvä mä oon pelaamaan Interventionilla. Siis ihan helvetin paska. No, toivottavasti se henkilö, joka toivokin, niin tykkäs tästä, ja toivottavasti muutkin tykkäsit tästä videosta. Joo, nähdään ensi kerralla, moro!